tänään hahmotin profiilin viettelijänä. Kuu. Kuu on salainen fantasia. He ovat viettelijöitä, jotka erottuvat toisista loistavalla asenteellaan ja omaperäisellä tyylillään. Me halutaan katsella niitä, mutta he on alati meidän ulottumattomissa. Ole salaperäinen ja etäinen, niin sinustakin tulee lumava kiinnostuksen kohde. Hei, tykkäsin sun piirustuksesta. Sun pitäis piirtää se loppuun. Mä en oo hirveen hyvä samaa asioita valmiiksi. No, sun pitäis vaan aikatauluttaa ne. Niinku, mä teen sitä aina mun asioiden kanssa ja toimii ainakin mulle. Kannattais kokeilla joskus. Haluisit sä lähtee kävelemään. Mä oon alkanut järjestää asioita. Onks mulla uusia tapoja? Mä haluan parantaa itseäni. Joka aamu mä herään kello 5.30, piirrän yhden tunnin, nostelen painoja, teen mun saatanalliset riitit, menen kouluun ja sen jälkeen mä otan jääkylmä suihku. Mä oon tehnyt näin ehkä 8 kuukautta. Mä aina mietin, että onko mä sellainen ihminen, mikä mä toivoisin, että mä oisin. Mä näin kerran, kun yksi mies tappoi itteensä. Se näytti siltä, että se olisi tullut suoraan menneisyydestä. Aikakoneella suoraan nykyhetkeen. Sen vaatteet ja iho oli värittömiä. Niin kuin jossain haalentuneessa valokuvissa. Mä aina mietin, että jos jotain sellaista tapahtuisi, jäätyisikö mä? En mä jäätynyt. Juoksin suoraan sen luo ja tarkistin sen pulssin. Oisin halunnut sulkea sen silmät niin kuin ne tekee elokuvissa. Mua pelotti koskea siihen. Mä vaan muistan sen, että sen päästä valu kahden verran verta. Vaaleampaa ja tummempaa. Ja ne sekoittu toisinsa niin kuin kaakaaradat jättimäisessä marengissa. Mut joka tapauksessa, niin sen jälkeen mä tiesin, että mitä tahansa tapahtuisi, niin mä toimisin. Miksikö sä saat niin siisti? No, sä oot aikamoinen kovis. No, oli kiva tavata. Hyvää yötä. Yötä. Jotenkin se näkee, että kaikki tämä epävarmuus ja saamattomuus,
Ne ei oo mua. Ne on jotain muuta. Ne on Tomua, joka hautaa alle tämän oikein kimaltavan minän. Ja jotenkin erikoisesti, niin kuin joku muinainen arkeologi, se poimii mut ylös ja karistaa Tomut pois. Mua pelottaa. Mut mä oon amazonialainen soturiprinsessa. Mikään ei pelota mua. Mennäänkö kävelyllä? No, mun pitää tehdä yksi juttu. Soittelu mukaan, jos haluat. Mikä olisi sun viimeinen ateria? Varmaan diskokekset. Aine missä on reikä keskellä. Joo. Missä on Hasselback, niin täytät kahden keksin välissä. Ota tässä. Maailmassa on satoja, tylsiä, rumia kirkkoja. Mut se mitä me tehtiin oli kaunista. Me tehtiin siitä meidän oma. Sä et ollut siellä, niin et sä voi ymmärtää. Ei kirkkoja noin vaan poltella. Kyllähän sinä sen tiedät. No pyhiä paikkoja. Niitä pitää kunnioittaa. No ehkä aikuiset on vaan niin henkisesti kuolleita, että niille riittää mitättömät eleet. Miksi kaikki aikuiset on niin elottomia? Miksi kaikki kadulla näyttää siltä, että olisi huumattu? Mä vaan toivoisin, että joku päivä mä tapaisin kadulla jonkun, joka huutaisi mulle päin naamaa. Ja mä huutaisin sille. Niin ainakin molemmat tiedettäisiin, että ollaan yhä elossa. Kaikki käyttäytyy niin kuin olisi valmiiksi kuolleita. Ehkä on parempi, että menet kirjoittamaan nyt sitä päiväkirjaa. Kun se ei ole päiväkirja, kun se on muistikirja! Joo, ihan totta. Ja kato, olihan mullakin se syömishäiriö ja sitten se Pentelen Petteri pani mut paksuksi ja kyllä niin kuin tähän kaikkeen nähden tämmönen kirkon poltto on aika mietoa, eikö se ole? Onko sä siellä vielä?
sä oot niin saatanan kaunis. Très peu d'hommes étaient capables de faire un clin d'œil de telle façon. Elle n'avait jamais vu rien de tel que ça auparavant. Et en fait, c'était la chose la plus cool qu'elle irait avoir dans toute sa vie.